Ei vaan. Saat lähteä. Hätä voi iso. Terve. Kotiuluttu. No ei kotiuluttu, mut lomalla. Joo, joo. 4 kuukautta oli vielä. Jaha. Jäljellä. Thank you.
Tämä tulee paikallis-TV:hen. Jaha. No tulee jo Anita. Seuraa kerran. Sulla tuli Juuso hyvä aika. Oliko se pukuskin rasvoit, ettei tullut näin? Arvas kuinka sun aika sun. 9-20. Tää on tankkautta. Tämä on ihan niin kuin mikrovisiomerkki.